on se 100. Mulla on nyt 3 mailaa, jolla kaikilla lentää 100. Se pitää lähteä tää lapa viemään tonne taakse. Näin. Ei se auta. Lapaa pitää viedä taakse. Nyt lähti. Korkee hyvä. Ottaa 110 oikealla palalla. Ei oo oikotietä. Pitää aina lyödä, vaikka olisi kuinka lyhyt maa. Noin! Nyt tuli hieno. Just. Lensen 110 eli 125-115.